Minä olen Anne Tuomela ja toimin rakennus- ja yhdyskuntatekniikan tutkinto-ohjelman vastuuhenkilönä. Ja se tarkoittaa lyhyesti kerrottuna sitä, että vastaan tutkinto-ohjelman suunnittelusta, toteutuksesta ja laadunhallinnasta yhdessä oman tiimini kanssa, jonka tämän tiimin puheenjohtajana toimin sitten minä. Lisäksi toimin yliopistolla yliopisto-opettajana ja tutkijana ja oma alani on maa- ja pohjarakentaminen. Tutkimukseni keskittyy tällä hetkellä kaivosympäristöihin ja erityisesti kaivosten jätealueisiin ja niiden turvallisuuden parantamiseen sekä materiaalien tehokkaampaan hyödyntämiseen. Minä pidin peruskoulussa erityisesti matemaattisista aineista, kuten matematiikasta ja kemiasta, ja lisäksi minua kiinnosti suuresti maantieto. Sitten lukion jälkeen mietin erilaisia vaihtoehtoja ja selvittelin mahdollisuuksia erilaisten opintojen saralle. Lopulta minä sitten kiinnostuin tekniikan aloista ja erityisesti ympäristötekniikasta ja päädyin sitten opiskelemaan yliopistoon ympäristötekniikkaa. Valmistumisen loppuvaiheessa sain töitä suunnittelutoimistosta, jossa suunnittelutyö keskittyi erityisesti maaperään ja pohjarakenteisiin. Sitten nämä mielekkäät työtehtävät ja ohjaus silloisessa työpaikassani ovat pitäneet minut alalla. 7 vuoden suunnitteluuran jälkeen siirryin takaisin yliopistolle ja nykyisessä työssäni pääsen toteuttamaan toista haavettani, joka on opettaminen. Olen voinut urallani yhdistää sekä opettamisen että tutkimisen ja se on ollut erityisen motivoivaa. Saan oppia jatkuvasti uutta ja samalla pyrin jakamaan osaamistani sitten opiskelijoille. Opetustyöstäni sama paras palaute on, kun opiskelija valmistuu ja pääsee työelämään. Saan aina väliajoin palautetta heiltä työelämästä ja siitä, kuinka olemme tutkinto-ohjelmassamme onnistuneet. Pyrimme jatkuvasti kehittämään opetustamme eteenpäin. Tulevaisuudessa toivoisin kehittyväni ennen kaikkea paremmaksi tutkijaksi. Toivoisin, että saisimme rakennus- ja yhdyskuntatekniikan alan tutkimusta edistettyä ja sulautettua sitä paremmin osaksi myös opetusta. Jatkuva oppiminen luo jatkuvasti uusia haasteita, samoin muuttuvat digitaaliset ympäristöt. Niiden kehittäminen ja opetuksen uudistaminen ovat mielestäni tärkeitä osa-alueita. Minun mielestäni ala kaipaa paljon uusia naisia. Naiset näkevät erilaisia mahdollisuuksia ja tekevät työtä tunteella sekä tuovat uusia näkemyksiä. Koen itse, että paras mahdollinen työympäristö olisi sellainen, jossa olisi mahdollisimman tasaisesti sekä naisia että miehiä. Tällöin tasapaino säilyy ja erilaisia näkemyksiä otettaisiin laajemmin huomioon. Lisäksi koen, että tekniikka-alana antaa mahdollisuuden työskennellä lähes missä vaan. Eli tällä koulutuksella sinulla olisi mahdollisuuksia paljon, ja jos vaikka mietimme ilmastonmuutosta, on rakentaminen avainasemassa siinä, jotta muutoksia isossa mittakaavassa voitaisiin saavuttaa. Ja tulevaisuudessa tarvitsemme uudenlaisia luovia ratkaisuja ja naiset voisivat olla oikein oivia ratkaisemaan niitä.